Eli on Olli Niemitalo data-analyytikko Hämeen ammattikorkeakoulussa HAMSmart-tutkimusyksikössä. Ja mä tänään kerron, että mitä asioita tulisi huomioida maatiladatan digitalisoimisessa ja julkaisemisessa. Ja oletettu kohdeyleisö tässä olisi nyt sitten toimia oppilaitoksissa, joissa on opetusmaatila, eli ei niinkään yksityiset elinkeinonharjoittajat, maatilanpitäjät. Mutta myös jos kiinnostaa tämä asia, niin totta kai tervetuloa jatkamaan kuuntelua. Ja mä puhun sitten sen julkaisemisesta lähinnä. Niin miksi yleensäkään pitäisi julkaista dataa? Data voi olla arvokasta tavoilla, joita me ei osata tässä vaiheessa vielä ennakoida. Jos kuvitellaan, että tässä olisi jonkun muinaisen viljelijän lohkokirjanpitoa, niin silläkin voisi olla arvoa, eikä varmasti ole osannut kuvitella, että myöhemmät jotkut arkeologit osaisivat tästä jotain hyötyä kaivaa irti. Mutta toivottavasti ei nyt niin pitkälle, jos me julkaistaan dataa, niin mene se hyödyntäminen. Ja myöskin vaikka olisi vain muutama tai vaikka yksi peltolohko, mistä olisi dataa, niin sitä voi ajatella, että sillä ei ole niin kuin kauheasti tilastollista merkitsevyyttä, mikä on ihan totta, mutta sitten kun näitä julkaistaan usean toimijan toimesta tällaisia pieniä datoja, niin siitä tulee kyllä arvokas kokonaisuus sitten lopulta. Ja datan julkaiseminen myöskin toimii sen tallennustapana. Ja kyllä data tuolla pilvessä on paremmassa turvassa kuin jonkun henkilön työpöydällä. Siellä voi sattua joku vahinko, kova levy tuhoutuu. Ihminen voi lopettaa sillä työpaikalla, sitä ei saa mistään kiinni. Kaikkea voi sattua, mutta jos data julkaisee, niin se on sitten tallessa siellä, missä se on julkaistu. Ja tässä julkaisemisella en tarkoita sitä, että itse jaettaisiin sitä dataa jossakin kansiossa netissä, vaan että käytettäisiin tällaista siihen tarkoitettua, datan julkaisemiseen tarkoitettua kanavaa. Niitä on olemassa tällainen muun muassa kuin Zenodo, niin on hyvin suosittu. Ja sittenhän toki on mahdollista, että sitä aluksi dataa kerätään niille kovalevyille ja sitten lopulta kootaan ne jossain vaiheessa. Varsinkin tämmöisessä hankemaailmassa, missä hanke kestää vaikka pari vuotta ja sitten loppuu, niin monesti se jää sinne loppuun se datan julkaiseminen, mutta paras olisi, jos se saataisiin julkaistua sitä mukaan, kun sitä kertyy. Niin ei sitten se lojuisi siellä niin kuin tavallaan hukassa, että sitä ei kukaan pysty hyödyntämään, jos se on vain jonkun pöydällä. Ja sitten kun oikealla tavalla julkaistaan dataa, eli noissa vaikka siellä Zenodossa tai sitten mä kerron myös Fair Idasta, niin siihen pitää laittaa myös mukaan käyttöehdot ja tiedot siitä, että kuka sen data on tehnyt ja kuka sen omistaa. Niin tällä tavalla sitten, jos joku haluaa sitä dataa käyttää, niin ei se tarvitse sen kummemmin kysellä, vaan siellä on se lisenssi mukana ja siitä voi katsoa, että miten sitä saa käyttää. Ja se helpottaa kaikenlaista datan niin kuin jakamista ja siirtelyä. Että jos vaikka mulla on jotain dataa jossain hankkeessa syntynyt, niin jos mä oon sen julkaissut, niin se on tosi helppoa jollekin sit antaa, eikä tarvitse kaivella sieltä jostain kovalevyiltä. Ja tutkimukseen liittyvää dataa, sitä kun julkaisee, niin siinä on tosi hyödyllinen tämä, että saa näitä
pysyviä tunnisteita tuossa on punaisella merkannut. Ja varsinkin jos sen datan julkaisee ennen kuin siitä kirjoittaa mitään tutkimusartikkelia, niin sitä sille on syntynyt se pysyvä tunniste jo siinä datan julkaisun vaiheessa, ja tutkimusartikkelissa voi suoraan sit viitata siihen dataan. Ja ei se ihan täysin epäitsekästäkään tällainen datan jakaminen ja julkaisu ole, että kyllä sitä myös tulevaisuudessa varsinkin tullaan minun käsittääkseni arvostamaan, että on julkaistu dataa. Ja jos hakee tutkimusrahoitusta, niin se auttaa osaltaan sitten saamaan sitä rahoitusta, kun on datajulkaisuja. Eli tutkimuksen tulokset eivät ainoastaan olisi sit artikkeleita, mitä arvostetaan, vaan myös näitä datoja. Ja niihinhän sitten kun on se pysyvä tunniste, niin kertyy myös niitä viittauksia kirjallisuudessa. Ja me ollaan nyt sitten tässä hankkeessa kerätty peltohavaintoja tällaisille havaintolomakkeille, mitkä tehtiin tuossa kevään puolella. Ja nyt käydään sitten läpi vähän, että minkälaisia kokemuksia meillä oli tällaisesta. Eli tehtiin erilaisille viljelykasveille lomakkeet. Tuossa alhaalla näkyy, että siellä on kevätviljaa, syysviljaa, niin edelleen. Niille sellaiset räätälöidyt lomakkeet. Ja sitten kesän aikana sinne kerättiin dataa eri oppilaitoksien maatiloilla. Ja lähinnä noita Exceleitä sitten täytettiin suoraan, eli ei niinkään, että oltaisiin tulostettu ja sitten täytetty siihen tulosteelle ja sitten digitoitu. Eli tavallaan ei enää puhuta edes digitoinnista, vaan tämä on jo digitalisoitunut tämä homma. Kerätään suoraan tuonne sähköiseen Excel-taulukkoon. Ja nyt sitten syksyllä ollaan koottu ja ollaan 3 oppilaitokselta saatu näitä täytettyjä lomakkeita. Ihan kaikkeen me ei osattu varautua silloin keväällä, kun suunniteltiin. Eli siellä on muun muassa sekaviljelyä ollut, että yhteen lomakkeeseen onkin koottu 2 viljelykasvin tietoja. Niin siellä on vaikka tässä ollut kauraa ja härkäpapua eri prosenttisuhteilla. Niin tämä voitaisiin nyt sitten tarkistaa, että onko tämä ihan hyvin tehty tämä sekaviljelylomake, ja otetaan sitten seuraavana vuonna sen mukaan niihin esimerkkeihin, mitä meillä on, tai niihin havaintolomakepohjiin. Eli jos kerran tarvetta on uuden tyyppisille lomakkeille, mitä ei olla hoksattu, niin luultavasti meidän kannattaa sitten ottaa niitä seuraavana vuonna valmiiksi jo. Ja toinen tapaus, vähän samanlainen, ei ole 2 eri viljelykasvia, vaan on yhdellä lohkolla useampi koeruutu. Tässä on laittu lannoitus 1, lannoitus 2. Ja muutenkin on sitten useampi merkintä täällä, kun on samana päiväyksenä otettu eri ruuduilta havaintoja. Niin tämäkin täytyy tarkistaa, että onko tämä silleen hyvin muotoiltu, jos ei, niin fiksataan hieman. Ja vaihtoehtona olisi, että otetaan sitten mukaan seuraavaan havaintolomakeversioon semmoinen, missä on mahdollisuus tehdä tällaisia, että kerätään yhdelle lomakkeelle tavallaan usean pikkualueen havaintoja. Tai sitten nämä voidaan myöskin eriyttää
useaan lomakkeeseen, eli tästä tulisi sitten 3 lomaketta. Niin pitää vähän katsoa, että miten se olisi järkevää tehdä. Ja kun näitä nyt sitten käsin täytettiin, eli siellä joku on kirjoittanut noihin asioita, niin semmoisia pieniä eroavaisuuksia siellä on tullut sit siihen, mitä me suunniteltiin. Päivämääriä on kirjoitettu vähän eri tavoin ja sinne on kommentteja tai havaintoja kirjoitettu sellaisiin paikkoihin, mitä ei suunniteltu. Ja myöskin on voitu vähän niin kuin omin sanoin täyttää niitä kenttiä, vaikka siellä on ollut ohjeita, että mitä sanoja pitäisi käyttää. Niin tämä pitää sitten käydä läpi ja yhtenäistää nuo lomakkeet, että sitten jos joku jatkossa käyttäisi näitä, niin ei tarvitse enää silloin miettiä sitten niitä eroja. Olisi myös mahdollista tuollaiseen Exceliin tehdä automaattisia tarkistuksia, että kun joku kirjoittaa jotain, niin että meneekö se nyt niin kuin me halutaan, mutta ei varmaan tässä vaiheessa vielä kannata tehdä mitään sellaisia automaattisia tarkistuksia, koska sitten jos joku haluaa räätälöidä lisää näitä lomakkeita, niin se vaikeutus. Ja nythän me nähtiin, että kyllä sellaiseen räätälöintiin on tarvetta. No miten sitten nämä datat kannattaisi julkaista? Oikeastaan ongelma tässä on nyt se, että ei ole sellaista yleisesti vakiintunutta formaattia tällaiselle peltohavaintodatalle tai oikeastaan yleensäkään maatalousdatoille, niin kannattaisiko meidän keksiä joku oma formaatti, semmoinen vähän niin kuin virallisempi tai niin koneen luettava. Tässä on oikealla esimerkkiä, mitä yhdessä hankkeessa on tehty. Mutta jotenkin tuntuu, että ei ehkä kannata mennä silleen näin niin kuin hankalaan, kun noi Excelit on kuitenkin ihmisten helposti luettavissa ja ymmärrettävissä. Ja tekoäly myös kehittyy tosi nopeasti nykyään, että alkaa ymmärtää tällaisia, niin kuin ihan tekstiä ymmärtää ja myöskin varmasti pian tuommoista Excel-taulukkoa pystyy tulkkaamaan. Että minusta meillä ei ole kiire alkaa keksiä tähän mitään omaa formaattia, vaan voidaan niiden pienten korjausten jälkeen julkaista suoraan nuo Excel-tiedostot. Ja siihenhän voi sitten asiaan palata myöhemmin ja vaihtaa sitä formaattia, jos siltä tuntuu. Missä sitten julkaistaisiin näitä Excel-taulukoita täytettyinä, niin suositan tällaista Fair Data IDA, ja tarkoitus onkin, että mä kokoon nämä taulukot ja julkaisen sitten täällä. Ja tämä Fair Data IDA, niin se on ilmainen ammattikorkeakouluille, kunhan hakee sinne käyttöoikeuksia. Ja sitten kun siellä on julkaissut jotain, niin se indeksoituu automaattisesti oikeastaan joka paikkaan, millä on merkitystä. Tämä Etsin Fair Data-fi on se palvelu, mistä ne heti ensimmäisenä löytää, mutta muuallekin ne päätyy sitten näkymään. Tässä oikealla on näkymä siitä Etsin palvelusta, ja siellä pystyy myös määrittämään sen maantieteellisen alueen. Kun tässä on tehty monikulmiona, niin tämä on yksi juttu, mikä kannattaa tehdä sitten. Että jos joku haluaa joltain alueelta löytää dataa, niin sitten se löytää sen tämän monikulmion perusteella. Ja data täällä IDAssa säilyy kyllä, että se menee sellaista niin kuin projektien kautta, ja projekteilla on aina joku omistajaorganisaatio ja vastuuhenkilö. Niin mä teen sinne sitten projektin ja itse on siinä vastuuhenkilönä, ja HAMK on sitten se mun niin kuin
kotiorganisaatio. Niin jos jostain syystä mä laiminlyön sitten tämän projektin ylläpidon täällä, niin sitten tuo CSC, joka ylläpitää tätä IDA-palvelua, niin kysyy HAMKin yhteishenkilöltä, että nyt täällä olisi tällainen Orpo-projekti ja sen datoja, että mitä niille tehdään, niin siinä vaiheessa se HAMKin IDA-yhteishenkilö voi etsiä uuden vastuuhenkilön sille projektille ja se data jatkaa olemassaoloa siellä IDAssa. Sitten muita datoja, niin mä en nyt käy juuri läpi tässä, mutta drone-kuvat on sellainen, mitä myös kerätään eri oppilaitoksissa. Ja siinä mä suosittelen myös tätä Ferta Data IDA-palvelua, koska siellä voi, kunhan on hakenut säilytystilaa tarpeeksi sinne, niin julkaista myös tosi isoja datasetteja. Ja raakadata, eli ihan ne sieltä droneen muistikortilta tai jostain tulevat kuvatiedostot, niin ne siellä kannattaa minun mielestä julkaista, koska sitten siinä ei menetä mitään, kun niitä ei ole mennyt jatkojalostamaan ennen julkaisua. Mutta toki siellä voisi myös julkaista jonkun esimerkiksi ortomosaikin siitä näkymästä, kun ne kuvat on yhdistänyt yhdeksi isoksi kuvaksi ja näkyy se koko peltolohko. Noihin kuviin liittyy sitten myös yksityisyyden suojaan liittyviä kysymyksiä, eli näkyykö siellä ihmisiä ja näkyykö jonkun koti siellä, jonkun piha, autoja, sellaisia, minkä lainsäädäntö niin rajoittaa, että miten niitä saa julkaista kuvia niistä. Niin siihen liittyy tämä kuva, eli meillä on kehitteillä sellainen käsittelypipeline tai niin kuin käsittelytapa, ketju, millä voidaan rajoittaa se, että mitä siellä kuvissa on. Eli sieltä voidaan se maantieteellinen alue rajoittaa, mitä ollaan haluttu kuvata, ettei siellä ihan laitakuvissa ole sitä ympäröivää mukana. Ja myöskin voidaan automaattisesti tunnistaa ihmisiä ja muuta. Mutta tämä on sellainen, missä on kyllä vielä paljon työtä, mutta tämä täytyy tehdä, että me voidaan alkaa jouhevasti julkaisemaan näitä drone-kuvia.